No eihän vaan taskin Wilhelm ole tilannut netistä tavaroita. Niin, se olisi taas näiden pakettien avaamisen aika. Tänään niitä tuli taas postin mukaan. Pari kappaletta paketteja. On isompi paketti ja sitten pienempi paketti. Tässä on herkästi särkyvää varmaan, minkä onkin. Sen takia pantu erikseen nämä paketit. Pitää ruveta avaamaan näitä. Eihän siinä. Katsotaan mitä missä alkaa olemaan. Työkintaita, kaksi paria työkintaita. Näkyykö se? Kyllä se sinne näkyy. Joo, pari kappaletta työkintaita, omiassa paketissa. Sitten on vaatetavaraa on näissä, tai jotain housuja konissa. Sitten on lautanen. Tämmönen tarjoilulautanen. Sitten otetaan patapattaa. Tätähän on kyllä. Tätä menee aina, kun sitä tiskailee ja puhistelee jotain patoja ja kattiloita, niin tää menee. Elikkä 4 kappaletta näitä. Siinä oli se pienempi paketti, pienemmän paketin sisältö. Nyt katsotaan tämä isompi paketti. Mitä se on sisältö? Kiitos asioinnista ja tervetuloa uudelle kirjoittaa Kärkkäsen väki. Kyllä, kyllä. Täältä löytyy sitten tämmönen pienempi paketti tältä sisältä. On oikein tynöksellä suojattu. No ei tarvitse huutaa siihen, kyllä se kuuluu vähemmän. No miten tämä tästä saadaan pois, kun en tiedä. No lähtee sieltä tällaisen kyrroksella tuo. Tämä on suurennusmalolla varustettu suurennuslasi. Alkaa näkemään tuota. Se on varma, että nyt nähty. Tämä on tämmönen veikkonen. Tässä tämä tänne. Tähän tulee valot ja kaikki. Kyllä tämä varmasti hyvää. Tämä on niin. Tämmönen paketti pitää lopettaa tämä videointi tähän nyt. Kyllä tämä tuli selvä. Loppu.
Sinä olet, Wilhelm, varmaankin tilannut suuret määrät tavaroita ja kamppeita postin ja netin kautta itsellesi. Joo, kyllähän noita on tullut tilattua hurja määrä. Aivan satoja paketteja niitä on vuosikymmenten aikana tullut tilattua. Tarpeeseen ne on kaikki. Joo. Paljonko nämä paketit maksoivat yhteensä? No oli se semmonen, mitähän tuli, 220 euroa 60 senttiä näkyy olevan. Ei se kallis. Paljon tavaraa ja hyvää tavaraa, kyllä. Kuvassa suurennuslasiteline valolla. Video päättyykin nyt tähän. 26. huhtikuuta 2024. Wilhelm Kubota.